No niin, arvon mediaedustajat, tervetuloa tänne pääministeri Petteri Orpon tapaamiseen. Ja aiheena on tänään alkava Länsi-Balkan huippukokous ja ennen muuta torstai ja perjantain Eurooppa-neuvosto Brysselissä. Että anta puheenvuoron pääministerille, ole hyvä. Kiitos. Koitan pitää tiiviinä, vaikka on todella isoja asioita. Tänään tosiaan aloitetaan Länsi-Balkan huippukokouksella. Päämieskokouksella ja sitten huomenna jatketaan sitten huippukokoukseen Eurooppa-neuvostoon. Siitä tulee pitkä, se on, tämä kokonaisuus on, se on historiallinen agendaltaan, toivottavasti tulee olemaan historiallinen myöskin päätöksiltään, ettei tehdä historiaa sillä lailla, ettei pysty päättämään. Mutta kyllä voimakas tahtotila on siihen, että nämä isot vaikeatkin asiat pystytään ratkomaan. Ja kun mietitään, että mitä meillä on agendalla, meiltä löytyy sieltä Ukraina kokonaisuudessaan eri muodoissaan, Ukrainan kysymykset, Lähi-idän tilanne, monivuotisen rahoituskehyksen välitarkastus, EU:n laajentuminen, turvallisuus ja puolustus EU:ssa sekä muuttoliike ja vielä siihen päälle ajankohtaisia kysymyksiä, kuten vaikkapa hybridihyökkäykset. Tämä meidän rajakysymyksenä aion nostaa esille, ja sen lisäksi puhutaan myöskin antisemitismistä sekä rasismin noususta. Eli meillä on todella tuhti paketti tavaroita. No, tämä Länsi-Balkanin huippukokous, joka järjestetään kerran vuodessa, niin minusta se osuu nyt erinomaisen tärkeään aikaan, koska seuraavana päivänä, kun puhutaan Ukrainasta, turvallisuudesta ja ennen kaikkea EU:n laajentumisesta, niin tämä antaa siihen hyvän lähtölaukauksen. Toivottavasti siellä saavutetaan yhteistä henkeä ja tahtotilaa siitä, että yhdessä yhteistulevaisuutta kohti mennään ja että luodaan uskoa Länsi-Balkanin maihin, että kun he tekevät uudistuksia, niin he etenevät heidän jäsenyyspolullaan. Nyt me avataan heidän kanssaan kasvuohjelma 4+2 miljardia, jossa pyritään tukemaan Länsi-Balkanin maiden kehittymistä ja integroitumista talousalueena, mutta myös ennen kaikkea Euroopan unionin jäseneksi. Mutta tämä osuu nyt hyvään saumaan, siksi on mielestäni tärkeämpi vielä kuin usein aikaisemmin on ollut. No sitten tämä Ukraina, niin se tulee nyt monissa eri muodoissaan. Ensinnäkin Ukraina tarvitsee nopeaa aseellista tukea. Se sodan tila on sen kaltainen ja lupauksia tuesta. Täytyy se vahva viesti saada, että Euroopan unioni seisoo Ukrainan takana. Yhdysvalloissa epävarmuus Ukrainan tuen jatkumiseen on lisääntynyt ja Euroopassakin on jonkun verran horjuntaa, mutta kaikki on sitoutuneita, mutta se pitää se viesti olla selkeä Ukrainalle. Se on samalla selkeä viesti Venäjälle, että me emme tässä tule antamaan periksi. Toisaalta se on myöskin Yhdysvalloille viesti, että Eurooppa tekee varmasti oman osansa. Koostuu eri elementeistä. Ensin on tämä rauhanrahasto, EPF, European Peace Facility, jossa se pohjaesitys on 20 miljardia 4 vuodelle. Me tuetaan sitä lähtönä. Siihen on tullut dubioita. Muun muassa Saksa haluaisi painottaa enemmän suoraa tukea, mihin he on sitoutuneet. Puola on tullut pöydälle kompromissina välimalli, missä lähdettäisiin kyllä liikkeelle tälle 5 miljardilla, mutta ei olisi vielä niin kuin pitkäaikainen, mutta kaikilla on kuitenkin halu löytää ratkaisu. Toinen elementti Ukrainan tukeen on sitä rahoitusvälineeseen liitetty 50 miljardin Ukrainan tukielementti. Se on mielestäni aika kiistaton. Et sen suhteen ei ole yleisesti ollut duubioita. No sitten edelleen Ukrainan osalta niin aivan oleellisen iso kysymys on sitten myöskin tämä jäsenyysneuvotteluiden avaaminen ja siinä laajentumisagendalla niin me tuetaan Suomi sitä komission esitystä Ukrainan Moldovan jäsenyysneuvotteluiden avaamista, Georgian jäsenehdokkuudesta ja Bosnia-Herzegovinalta myöskin sitten, että heidän neuvottelut avataan näiden kahden sen jälkeen, kun on täyttänyt riittävät kriteerit. Mutta niin kuin olen sanonut aikaisemmin, mielestäni EU-laajeneminen on geopoliittinen välttämättömyys ja meidän on se tehtävä. Jos EU pysty laajenemaan tai uskoa näille maille, niin on suuri vaara siitä, että ne lipsuu silloin Venäjän vaikutuspiiriin. Ja se ei ole hyväksi EUlle, ei Euroopan turvallisuudelle eikä näille maillekaan. Ja myöskin mä näen laajentumisen mahdollisuutena. Se tarkoittaa suurempia sisämarkkinoita, isompaa
isompaa unionia, mutta se tarkoittaa samaan aikaan sitä, että meidän pitää uudistaa, pystyä uudistamaan EU-rakenteita, päätöksentekoa, ohjelma, näitä kokonaisuuksia, jotta pystytään vastaamaan siihen. Tämä on valtava prosessi, mutta liikkeelle se pitäisi saada. Ja jokaista jäsenmaata pitää, tai ehdokasmaata pitää kohdella samalla tavalla, kriteerit pitää täyttää. No tämän MFF:n osalta komission alkuperäisestä esityksestä on tultu paljon alas näiden neuvottelujen aikana, mutta vielä on töitä tehtävänä. Ja meille siis sen, siellä sisällä on kiistatontaan Ukrainan tukeen osoitettavat rahat ja pakolliset koronoususta johtuvat menot. Mutta muuten me ollaan kriittisiä kaikille rahamenolisäyksille. Toki siellä sitten kun lisätään, niin jotain kuitenkin, niin esimerkiksi ulkorajaturvallisuus on sellainen, mikä voisi nostaa esille, mitä me painotetaan. Mutta me emme tuo esimerkiksi uuden STEP-välineen, tosi investointivälineen, johon on pohjaesityksessä ollut 10 miljardia, niin sen tuomista tähän sitä ei tarvita. Me halutaan, me kyllä ollaan valmiit maksamaan ennen kaikkea Ukraina-menoista ja välttämättömistä lisämenoista aiheutuvia lisämaksuja, mutta pyritään minimoimaan se lisämaksuosuuden määrä. No, sitten tästä asetelmasta tähän kokonaisuuteen, niin mehän kaikki tiedämme sen, että Unkari on suuri kysymysmerkki. Orban on dopioinut Ukrainaan liittyviä kysymyksiä ja sitä kautta näitä rahoitusratkaisua ja osin MFF:ääkin. Muutoin mä koen, että maat on aika yhdessä linjassa. Toki on sitten eroja esimerkiksi rahoituskehyksen tarkastamisen osalta ja varmaan erilaisia painotuksia laajentumisen suhteen, mutta hyvin pitkälle ollaan samalla linjoilla ja varaudutaan siihen, itse varaudun, että se kokous saattaa kestää torstai perjantai ja lauantaillekin, mutta niin kuin alussa sanoin, niin mä toivon ja lähden siitä, että ratkaisu on saatava. Tämä pitäisi nähdä kokonaisuutena nämä paketit, että kun ratkaisuja haetaan, niin nämä kaikki ratkeisi kerralla, Ukrainan tukivälineet, rahoitus, kehys ja jäsenyysneuvottelujen laajentumiseen liittyvät kysymykset. Vielä viimeisenä lyhyt maininta Gazan tilanteesta. Siitä keskustellaan. Viimeksi se kesti peräti neljä tuntia keskustelu. Saatiin silloin hyvät päätöslauselmat. Nythän eilen illalla YK:ssa on tehty päätös, jossa vedotaan päätöslauselma tulitauon, humanitaarisen tulitauon puolesta, 153 maata puolesta. Ja muun muassa Suomi, kaikki muut Pohjoismaat puolesta, 17 EU-maata puolesta. Eli tämä on meidän linjojen mukainen ja erittäin voimakas, vahva päätöslauselma YK:lta. Siinä meidän ulkoministeri on tehnyt myös isoa työtä, että tähän löytyy laajaa tukea tämän taakse menemiseen. Siinä vaaditaan humanitaarista tulitaukoa, panttivankien vapauttamista, KV-humanitaarisen oikeuden noudattamista sekä humanitaarisen avun pääsyn takaamista. Ja samalla, koska tässä oli voimakas YK-pääsihteerin vetoomus, eli käytti vielä voimakkaimpaa käytössä olevaa keinoa, eli YK:n peruskirjaa, artiklaa 99, jota on käytetty viimeksi vuonna 1989, niin tässä myöskin annettiin tällä äänestyksellä kyllä tuki YK:lle järjestönä, mutta myöskin pääsihteerille tässä työssä. Rajaturvallisuudesta annan yöraportti siinä, missä mennään, ja toivon, että näiden kokouspäivien aikana ei tule uutta raportoitavaa, että raja pysyy rauhallisena eilen tehtyistä päätöksistä johtuen ja huolimatta. Mutta tässä pitkä alustus, mutta on paljon asioita. Tämä kysymys Iltalehti, ole hyvä. Kiitos. Haluaisin kysyä teiltä, pääministeri, että mikä on se iso kuva Venäjän ja Ukrainan suhteen, että eikö EU:ssa uskota Ukrainan voittoa ja pidetään siksi tuki hitaana ja riittävän pienenä, että säilytetään tulevat suhteet Venäjään, vai pelätäänkö tässä eskalaation riskiä, vai mikä tässä on niin kuin tämä tilanne isossa kuvassa? Isossa kuvassa, mitä katsoin siitä, miten tämä lähti liikkeelle, EU on ollut erittäin yhtenäinen Ukrainan tukemisessa. Erittäin yhtenäinen, on pystytty tekemään yhteiset päätökset, poliittiset linjat on ollut selkeitä, sanktiopolitiikkaa on jatkettu ja taloudellista, humanitaarista, poliittista tukea Ukrainalle on annettu. Mutta se, mikä on mielestäni ollut ongelma, on se, että aseellisen
vahvan tuen antaminen on jäänyt liikaa Yhdysvaltojen varaan. Ja nyt me ollaan tilanteessa, jossa Yhdysvaltojen tuen jatkuminen tai mikä vahvuus sillä on, niin se on hieman epävarmassa tilanteessa tulevien presidentinvaalien suhteen ja Yhdysvaltojen sisäpoliittisen tilanteiden suhteen, niin siksi nyt viimeistään EU-maiden pitää yhdessä ja jokaisen erikseen herätä siihen, että Ukraina tarvitsee vielä vahvempaa tukea nimenomaan EU:lta ja EU-mailta. Suomi voi olla ylpeä siitä, mitä me ollaan tehty. Meidän kontribuutio on yli 2 miljardia. Ja jos sen suhteen ottaa maan kokoon, talouden kokoon, niin me ollaan kärkipäässä Euroopassa. Sen sijaan monet isommatkin maat on kontribuoineet suoraan vähemmän, mutta Euroopan pitää tehdä enemmän. Ja tähän me tarvitaan myöskin eurooppalaisen puolustusteollisuuden voimakasta, nopeata ylösajamista. Siinä me ollaan tehty Suomessa myöskin juurikin ratkaisuja, millä me muun muassa meidän ammustuotantoa pystytään merkittävästi kasvattamaan omiin tarpeisiin, Ukrainan tukemiseen, mutta ylipäänsä eurooppalaisen puolustusteollisuuden vahvistamiseen. Eli isossa kuvassa Euroopan pitää ottaa isompi rooli. Me ei voida laskea sen varaan, että Yhdysvallat pysyvästi on niin voimakkaasti mukana. Ja tämä on eurooppalainen turvallisuuskysymys. Me emme edelleenkään voi antaa Venäjän voittaa. Mikä sitä estää? Pitää olla voimakkaampi tahto auttaa. Kyllä se näkee siinä, että erityisesti Ukrainaa lähempänä olevat maat, Venäjä lähempänä olevat maat, ehkä tiedostaa vielä riskivoimakkaammin. Mutta nyt se täytyy saada vielä vahvemmin yhteisellä agendalle, jos me onnistutaan peace facilityn suhteen, jos me onnistutaan 50 miljardin Ukrainan tukivälineen suhteen, jos me onnistutaan jäsenyysneuvottelujen avaamisen suhteen, niin silloin se on erittäin vahva yhteinen signaali Euroopalta. Ja senkin vielä painotan, että kaikki on sitoutunut Ukrainan peace-formulaan, rauhansuunnitelmaan. Kukaan ei ole EU:n piiristä vaatinut mitään muuta kuin sen, että rauha on synnyttävä Ukrainan ehdoilla. Järjestyksessä seuraava, ole hyvä. Suomi, ulkoministeri Valtonen on sanonut, että EU-maat voisivat olla valmiita tämmöisiin luoviin ratkaisuihin, jos Unkari estää tämän Ukrainan tukipaketin syntymisen, niin mitä nämä tämmöiset luovat ratkaisut voisivat olla? Minä käyttäisin nyt sellaista luovuutta ensin, että me esitykset, mitkä meillä on huippukokouksessa pöydällä, niin ne viedään läpi. Se on se ainut oikea ratkaisu viedä läpi nuo välineet, jotka tuossa on vahvoja, vaikuttavia ja yhteisiä. Sitten jos ei päätöksiä synny, niin me ollaan erittäin vaikeassa tilanteessa Euroopan unionina ja Ukraina ajautuu silloin vaikeaan tilanteeseen. Silloin pitää miettiä sitten tietenkin jotain muuta ratkaisuja, mutta mä en mene nyt vielä sinne, vaan mä haluan tehdä kaikkeni yhdessä kollegoiden kanssa, että ratkaisut löytyy. Lilja Verda, Ata Helsinki, albanian kielen media. Eli kuten ymmärrät varmasti, Albaniasta kysyn, kun te puhut siitä, että se on tämä yhteiskuuluvuus sinne Länsi-Balkanin maailman, jos otetaan mukaan laajentumiseen. Mutta Albania on jo täytänyt niitä. Ja se on sama tilanne kuin Suomi ja Ruotsi NATOon. Albania on kytketty Pohjois-Makedonian, joka on jo pysähtynyt Bulgariasta. Mikä nyt tapahtuu? Ja toinen, kosovalaisilla on luvattu koko vuoden aikana vapaa liikkuvuus Schengen-alueella tämän vuoden mennessä, loppuun mennessä. Mikä se tilanne on nyt? Kiitoksia. Joo. Mä en osaa tähän Kosovo vapaan liikkumisen tai Schengen-alueeseen liittymisen osalta. En osaa vastata ihan päivätilannetta, mutta mitä tulee Länsi-Balkanin maihin ja Albaniaan? Minusta nyt tämä, me ollaan nyt tultu tilanteeseen, jossa EU-laajeneminen on tuotu aivan uudella tavalla pitkästä aikaa agendalle. Ja nyt komissio on tehnyt raporttinsa eri maiden etenemisestä. Se kertoo, että Albaniakin on edennyt hyvin, mutta meidän täytyy olla oikeudenmukaisia. Eli nyt komission raportti antaa sen pohjan. Jokaisesta maasta on tehty raportti niiden tilanteesta, etenemisestä, ja sen jälkeen pitää olla selkeä polku ja pitää olla kunnianhimoinen. Kun Albania täyttää kaikki kriteerit ja on valmis, ja Albania pitää ottaa mukaan. Bloomberg. Miten realistisena pidät sitä, että Unkari saadaan mukaan tähän yhteiseen EU:n rintamaan, ja onko tavallaan tässä neuvotteluasetelmissa, niin onko jotain tavallaan niin neuvottelukeinoja, millä mahdollisesti heidät saadaan tähän mukaan, että nyt esimerkiksi puhutaan jäädytyksistä varoista, mitä ehkä Unkarin puolelta oltaisiin ottamassa
että niin sidottaisi näihin neuvotteluihin mukaan, niin mikä on teillä se Suomen kannalta? Kyllä Unkarin kanssa täytyy luultavasti hyvin kokonaisvaltaisesti neuvotella ja ensisijaisesti saada järjen voitto. Ja eihän se ole Unkarin etu, jos ne ajautuu koko ajan syvemmälle paitsioon yksin. Euroopan unionissa torppaa isoja päätöksiä yksi toisensa jälkeen, ei ole heidän etu, ei voi olla. Ja kyllä sillä polulla joku päätepistekin täytyy olla. Ja siksi täytyy neuvotella, keskustella. Mä oon paljon viisaampi sen jälkeen, kun kuulen avauspuheenvuorot, että millä asenteella neuvotteluihin tullaan. Mä olen ikuinen optimisti ja toivon, että järki voittaa. Mutta myöskin realisti siitä, että tiedän, että todella isoja asioita on ratkottavana. Mitä tulee näihin jäädytettyihin varoihin, joita on tässä pidetty esillä, niin mielestäni isoja kysymyksiä tai periaatteellisia kysymyksiä, kuten oikeusvaltio, jonka rikkomusten ja epäselvyyksien takia osa Unkarin varoista on jäädytetty ja ne on parlamentin prosessissa, niin ne ei ole asioita, joista ei voi neuvotella. Mutta Unkarilla on ohjelmakokonaisuuksia, koheesiopolitiikkaan liittyviä varoja, ja niissä pitää arvioida, että onko niissä asioiden kanssa edetty Unkarissa niin, että niitä rahoja voidaan vapauttaa, mutta kyllä niissä kriteerit täytyy tehdä. Mutta ehkä Orbanin, Unkarin tavoite on se, että he haluavat katsoa kokonaisuutena näitä asioita. Mutta en mä ryhdy kaupan käyntiin tässä. Mä haluan ensin käydä aidon neuvottelun ja yrittää löytää järkiratkaisuja pöydällä oleviin asioihin. No, ehkä tämäkin on vähän ennakoimista, mutta kysytään kuitenkin, että onko mahdollista, että tehdään päätöksiä rahallisesta tuesta Ukrainalle ilman sitä, että Unkari on tässä linjassa mukana? No se olisi nimenomaan näitä tavallaan plan B-asioita, jossa mentäisiin kuin jäsenmaakohtaisia, mutta se ei ole hyvä ratkaisu. Minusta pitää nyt sanoa monta kertaa, meidän tavoite on se, että me päätään sen pohjalta, mitä on esitetty. Sitä voidaan tietenkin mokata ja neuvotella, mutta minusta ei ole hyvä asia, että me päädyttäisiin tällaisiin erillisratkaisuihin, vaan pitäisi pystyä toimimaan yhtenäisenä. Oliko ilta lähellä tuo? Oli joo. Oikeusvaltion periaate on keskeinen osa EU-politiikkaa, niin kuin tässä Unkarin kysymyksessä tiedämme. Haluaisin kysyä nyt kuitenkin teiltä, pääministeri, että teidän hallituksen elinkeinoministeri väittää, että lainrikkominen on jatkuvasti yhden johtavan tiedotusvälineen toimintaa. Ministeri Rydman rinnastaa Hesarin moottoripyöräjengeihin. Niin miten kommentoitte tätä ja miten aiotte puuttua? No minusta tämä tyyppinen kielenkäyttö on vierasta ja valtioneuvoston jäseneltä kyllä toivon asiallista suhtautumista median työhön, vaikka olisi millainen tilanne. Media tekee työtään ja toivon, että tämä keskustelu tosin päättyisi. Lopussa haluan kysyä sitten tästä lakkotilanteesta, mutta onko vielä kuinka paljon aikaa? Olisi tähän Eurooppa-neuvostoon liittyviä kysymyksiä. Mulla on myös siihen Euroopan aiheeseen. No kysy siitä. Eli palasin vielä tähän isokuvatilanteeseen ja siihen, että Euroopan tukea pitäisi lisätä. Sehän on paljon kiinni suurista jäsenmaista, Saksasta ja Ranskasta. Kuinka huolissanne olette esimerkiksi Saksan sisäisestä keskustelusta siitä, että... Miksi Ukraina tukena? Niin. Joo. Ukraina tukena. Mistä mä tulen? Mä siis todella ensinnäkin toivon, että kaikki maat ja Saksa isona maana niin osallistuu voimakkaasti Ukraina tukeen. Ja minun käsitys on se, että itse Ukrainan tukemista Saksassa ei kyseenalaisteta, enemmän on kyse tästä välineestä. Saksa haluaisi hoitaa enemmän tätä suoraan kahdenvälisesti, mutta palaan siihen, mitä sanoin aikaisemmin, niin minusta Euroopan maiden kaikkien, myös Saksan, pitää nyt kantaa isompaa vastuuta. Uskotaanko siihen, että Ukraina voi voittaa, vai alkaako se usko horjua ja sen jälkeen tämä myös tuki heikkenee? No, mä luulen, että nyt on havahduttu siihen, että
Euroopan pitää tehdä enemmän, jotta Venäjä ei voita, jotta Ukrainan ehdolla voidaan saada rauhaa aikaa. Kääntäisin tämän niin päin. Odotetaan osittain tuosta kierrosta, aloitellaan uusi Suomi ja sitten Lilja. Yhdysvalloissahan tämä Ukrainan tukipaketti on kongressissa jumissa, niin miten vaikea on Ukrainan tilanne, miten EU:ssa ei saada nyt uudestaan? Kyllähän Yhdysvaltojen tuen merkitys, kuten olen tässä sanonut, niin se on sotilaallisesti, taloudellisesti erittäin merkittävä. Mutta meidän pitää valmistautua Eurooppana siihen, että me teemme sitten enemmän. Me pitää joka tapauksessa tehdä, mutta siinä tapauksessa vielä enemmän. Kyse on meidän turvallisuudesta myös. Me voidaan ulkoistaa tätä. Ole hyvä. Kiitoksia. Eli siitä halusin kysyä, kun on ollut puheita pitkään aikaan, että EU:ssa päätetään, pitäisi olla kaikki sana konsensus. Sori, mun suomen kieli. Mutta on ollut myös puheita siitä, että enemmistöäänestyksellä voidaan päättää asioista. Se koskee sekä Unkarin, joka on aika ajankohtainen, mutta myös se Kosovan tilanne, kun 5 maata eivät hyväksy Espanjaa, Romania ja noin. Eli eivät ole hyväksyneet Kosovan ollenkaan, myös Serbian ulkopuolella. Mutta olisiko mitä nimenomaan, että enemmistöllä päätetään? Meillä on hyvin tarkkaan määritelty perussopimuksissa nämä päätöksentekokäytännöt, ja nämä on asioita, jotka on perussopimuksella määritelty ja vaatii yksimielisyyttä, sen takia työtä pitää jatkaa. Suomi tukee Kosovaa. Mutta onko se yksimielisyys nyt? No se on perussopimusten se perussopimusten mukaisesti pitää tehdä, ja perussopimuksia ei ole kukaan avaamassa. Se olisi vuosien työ, jos perussopimuksia lähdetään avaamaan, ja näin isoissa kysymyksissä, kuten päätöksenteossa, niin lähdettäisiin muuttamaan järjestelmää. Suomihan on sinänsä kannattanut sitä, että esimerkiksi ulko- ja turvallisuuspolitiikan jossain kysymyksissä voitaisiin tehdä määräenemmistä päätöksiä perussopimusten puitteissa. Mennään tuossa olevan aikaa vielä kahteen kysymykseen. Ilta-Lehti ja sitten. Kiitos. Ihan niin tällainen tarkka sisältökysymys, kun te sanoitte, että 50 miljardin Ukrainan tukeen on tuki kaikilla EU-mailla on aika kiistaton, mutta kuitenkin Unkari on näitä duubioita esittänyt, niin voitteko te kertoa, että missä kohdin Unkari on esittänyt näitä duubioita ja mitkä ovat nyt etenemässä? Niin, Unkari on esittänyt yleisesti lähtökohtana sen, että he haluavat ensin, että EU:ssa päätetään Ukrainan strategiasta. Mikä on Euroopan unionin strateginen suhtautuminen Ukrainaan, ja vasta sen jälkeen tehtäisiin näitä päätöksiä. Sen lisäksi on nostanut esille sitä, että jäsenyysneuvottelujen suhteen pitäisi edetä ensin niiden kanssa, jotka on jo pöydällä. Mutta tämä on yleinen duubio sekä Ukrainan tukivälineisiin että Ukrainan jäsenyysneuvotteluihin, ja he vaatii tätä strategiapohtimista. Mutta olen kokenut niin, että ei ole samalla tavalla merkattu tätä rahoituskehyksen sisällä olevaa 50 miljardia tai sen vastustusta. Toivon, että ei näin tapahdukaan. Sitten Yle. Niin, laajat lakot uhkaavat sulkea Suomen huomenna. Aiotteko tehdä vielä jonkun vastaantulon? Mä toivon, että nämä lakot voitaisiin edelleen perua ja välttää. Nämä työmarkkinauudistukset, jotka on keskeinen osa hallituksen työllisyysuudistuksia, jonka tavoitteena on saada 100 000 ihmiselle Suomessa enemmän töitä, toimeentuloa, pelastaa meidän hyvinvointiyhteiskunnan rahoituspohja, niin me katsotaan, että ne on välttämättömiä. Me viedään niitä hallitusohjelman mukaisesti eteenpäin lakihankkeina, ja me ollaan koko ajan luotu tämä niin, että niiden jokaisen lakihankkeen osalta voidaan käydä ja käydään työryhmätyöskentelyä, neuvotteluja, keskusteluja niiden sisällöstä. Ja niistä me ollaan koko ajan oltu valmiit keskustelemaan, ja niin kuin tähänkin asti. Samoin tämä Suomen palkkamalli, joka on yksi näistä uudistuksista, niin siitä työministeri Satonen on nimenomaisesti pyytänyt, että työmarkkinajärjestöt
pyrkisivät löytämään sopimuksellisen mallin, jolla se asia ratkaistaisiin. Eli neuvottelumahdollisuudet on koko ajan olemassa, mutta ei ole sellaista tahtoa meiltä, että mentäisiin yhteen pöytään, johon kaikki nämä koottaisi samaan aikaan. Sellaisen neuvottelun me ei olla valmiita, vaan halutaan viedä näitä eteenpäin ja keskustella niiden sisällä, mutta todella vetoan siihen, että näin laajat lakot tässä vaiheessa, missä Suomen talous on, niin ne on ylimitoitettuja ja aiheuttaa isoa vahinkoa tietenkin taloudelle, mutta myöskin ihmisten arkeen. Ja kun näiden uudistusten osalta mielestäni ei olla tekemässä suomalaisen palkansaajan näkökulmasta mitään dramaattista, vaan pohjoismaisia uudistuksia, ja joiden tavoite on lisätä työllisyyttä, saada lisää kasvua, työpaikkoja ja investointeja Suomeen. Nämä uudistukset, jotka olisi pitänyt tehdä. Me ollaan vaalituloksen perusteella muodostettu maahan enemmistöhallitus, jolla on ohjelma, johon nämä on kirjattu, ja sillä mandaatilla me viedään niitä eteenpäin. Keskusteluihin me ollaan valmiita näistä jokaisesta hankkeesta erikseen. Päätetään tiedotustilaisuus tähän. Kiitos pääministeri. Kiitos.